Terve! JP täällä taas. Tämä on minun ensimmäinen spesiaalini, tää on mun ensimmäinen spesiaali. Ja tässä ei näy mun kuvaa, kun mulle sitä hommaa, että se näkyisi oma kuva. Ja ja hyvää pääsiäistä ja tosiaan kännykällä mä en pystynyt tekemään, koska lataamisessa kesti ja hirveän paljon aikaa, niin mä teen nyt sen tälleen. Kun näette varmaan tuon Minecraft-tukon takana on tuo JP. Tän talon tekemisessä kesti ihan sairaan kauan. Tai mun mielestä ainakin puoli tuntia tai tunnin meni tän talon tekemisessä ja nyt mä aion esitellä sen. Odottakaa. Ja nyt mä esittelen tätä. Tässä on tämmönen katto. Ja täällä on tää JP, minkä mä tein. Tosiaan. Mä aion tehdä Jeemsan päässäri. Tosiaan. Mä aion ehkä tehdä semmoistakin sarjaa Mä aion ehkä tehdä semmoista sarjaa siis. Missä mä taistelen eri vihollisia vastaan. Timanttikamoilla. Tai Iron. Se kuoli. Niin. Ja nyt se ois moro. Moi.